Kippis. Ja kolaus. Poikkeuksellisesti teetä, eikä kahvia. Näin on, lämmintä kuitenkin. Mm. Ihanaa. Mä en edes tiedä mitä sanoa, mua vähän jännittää. Eikö se, onko sulla kielikin sitten jäätynyt, kun tosiaan, kun sanoit, että kädet on kylmät. Ehkä kissa vei kielen, niin. Eikö se semmoinen sanonta? On semmoinen sanotakin, kyllä. Ehkä sä voit kertoa mun puolesta. En minä osaa, sinä, sulla on ne puheenlaajot, minulla on ne on niin huonot ne minun puheenlaajot. Että... En ole samaa mieltä ollenkaan tästä asiasta, mutta no niin, minun asiastakaan ei ole kyse, niin mulla on tänään jännittävä päivä, koska... Kerro, elä punnattu. Mulla on tässä ollut iso projekti, ja iso projekti jatkuu, kuten tiedät. Kyllä, kyllä. Niin kuin kuuluu tuolla alakerrassa, kun olen istun tuolla, niin naputus kuuluu kymmensormin järjestelmällä. Kuuluuko se lattia läpi? Kyllä, kuuluu. Huonot eristykset on. Ai, se on sen takia niin huono. Kuuluvuus. Niin. Taikka hyvä kuuluvuus. Hyvä kuuluvuus. Hyvä kuuluvuus. Huonot eristeet. Niin. Joo, semmoinen uutinen on, että kuten pappa tässä vihjailikin, niin olen paljon kirjoittanut ja syksyllä lokakuun 26. päivä ilmestyy uusi kirja, jota olen tässä kirjoittanut ja kirjoitan päivittäin edelleenkin. Kyllä. Ja nyt saan paljastaa kirjan nimen ja kansikuvan ja mistä on kyse ja sitten tänään alkaa ennakkotilaus. Oho. Muistatko sen kirjan nimen? Kuule, minä en sano sinä vaan, niin se on paljon, se tulee paljon paremmin sitten. Kirjan nimi on Kahvia ja Karjalan piirakoita. Ja se on jatkoa Papan kanssa kahvilla -kirjalle, jossa kerrottiin pienen evakkopojan kasvutarina ja selviytymistarina. Ja Kahvia ja Karjalan piirakoita -kirjassa mä sitten kiinnostuin tutkimaan karjalaisia naisia, kun sen jälkeen, kun kirja ilmestyi ja ruvettiin käymään keskustelua yhä enemmän ja enemmän evakoista ja varsinkin sen ajan lapsista kanssa ja ihmisten eri roolista ja kohtaloista, niin, ja mä olin muutenkin ennestään kiinnostunut sun äidistä niin kauheasti, kun karjalaisilla naisilla oli niin iso ja tehtävää. Totta kai, se oli kyllä. Niin. Kun voi miehet oli sodassa. Siellä niin puolustamassa Suomea, niin tosiaan niin ne ei ollut, niin sitten niillä oli se osa niin iso, että tosiaan. Että... Hoiti evakkomatkan, kasvatti lapset, hankki elannon, teki valtion töitä siellä, niin kuin sun äiti teki siellä mottimetässä. Mottimetässä kävivät. Ja sitten kun vielä isät tulivat kotiin tai miehet murtuneina sieltä, niin äidit hoitivat niitäkin, tai karjalaiset naiset. Näin on, joo. Ja... Mun mielestä tämä Kahvia ja Karjalan piirakkaa viittaa siihen toisaalta, että moni nainen tuotti sitä semmoista kotoista oloa ja turvaa myös siellä uudessa kodissa tarjoamalla kahvia ja Karjalan piirakoita. Kyllä. Mutta sitten se herättää myös kysymyksen, että oliko näin, että oliko tämä kaikkien naisten tehtävä vai oliko myös erilaisia kohtaloita naisilla? Totta kai niitä oli monenlaisia. Tehtäviä kyllä. Kyllä, ja erilaisia kohtaloita ja kasvutarinoita, koska lähtökohdat oli niin erilaisia. Ja mä ennen ajattelin, että kaikki karjalaiset oli näitä tämmöisiä niin kuin maanviljelijöitä tai vähän niin kuin köyhempää porukkaa. Mm-hmm. Niin kuin sinun perhe ja tutut sieltä Laatokan Karjalasta. Mutta se ei olekaan totta. Kun Karjala on myös Viipuri esimerkiksi, mikä on suurkaupunki, ja siellä oli paljon kouluttautuneita ihmisiä, jotka puhuu kieliä ja vaikka mitä. Kyllä, kyllä. Niin se rupesi kiinnostamaan, että miten erilaisia kohtaloita ihmisillä oli, ja miten eri lähtökohdista ne lähti, ja kaikkia yhdisti se evakkomatka, mutta miten eri tavalla siitä pärjättiin, vai pärjättiinko ollenkaan. Mm. Ja sitten nimenomaan naisten rooli siinä tarinassa, niin... Seuraava kirja on sellainen, että siihen pääsee useampi karjalainen nainen kertomaan tarinansa. Siellä on naisia eri puolelta Karjalaa, jotka päätyy eri puolille Suomea ja maailmaa. Mm.
Näin on, ja joo. Kaikki yhdistää se, että heillä oli unelmia ja haaveita. Ja kirjassa sitten selviää, että miten sota- ja evakkomatka vaikutti niihin. Joo, kyllä. Ja sitten kun ekassa kirjassa aina niiden vanhojen tarinoiden välissä kahvihetkien yhteydessä pohdittiin sitä, että miten se evakkoajan vaikutukset näkyy sussa edelleen. Niin kuin, että sä silloin joutui ansaitsemaan oman paikan työtä tekemällä ja olemaan tosi ahkera. Ja sä olit kiltti ja hiljainen, ettei vaan kukaan sanonut mitään ja vastaan. Ja ujo. Niin. Niin mutta ne vaikutukset niin kuin näkyy sussa edelleen. Ja ujo myös, olen vieläkin. No ehkä just se ujous mun mielestä ei. Se on häipynyt. Kyllä se on mukana kulkenut vaan se ujous. No se voi olla, mutta ei kyllä enää. Ja se on hyvä asia, niin. No niin. Mutta joka tapauksessa, niin sä olet opettanut niitä piirteitä sit taas mun isälle. Mm. Ja iskältä ne on sit taas periytynyt mulle. Se kiertokulku käy semmonen sitten. Kyllä, ja ne niinku sen ajan, vaikka siitä on 80 vuotta siitä, että karjalaiset joutu lähtemään, niin mun mielestä sen ajan vaikutuksia näkyy edelleen nykyajan sukupolvissa, eli niinku evakoiden lapsenlapsissa. Ja sitä tutkitaan nyt tässä kirjassa enemmän siinä mielessä, että minäkin pääsen kertomaan, tai minäkin kerron oman tarinani, koska mulla on hyvin samanlaisia juttuja, että mun isä lähti etsimään omaa paikkaansa, kun mä olin 2. Mm. Eli mä lähdin maailmalle 2-vuotiaana. Ja sitten matka jatkui monta kertaa, ja unelmat meinas jäädä siinä takasijalle. Mm. Ja samanlaisia kohtaloita oli näillä karjalaisilla naisilla, niin mä vähän niin kuin vertaan niitä tai peilaan niitä mun omaan elämään. Kyllä, kyllä. Ja hienoitahan on, että tässä on Eeva, joka lähetettiin 2-vuotiaana Ruotsiin. Ja sitten on Irma, joka luki kirjoja ja kirjoitti runoja silloin, kun oli kaikista vaikeinta, niin kuin minäkin. Ja Hilkka, joka halusi näyttelijäksi ja sitten tuli se lähtö. Niin miten hän selvisi siitä ja toteutuiko se unelma? No näin on, kyllä. Ja on niin eri ikäisiä kanssa. Nuorin, jota mä haastattelin, taisi olla, olisiko ollut 81, ja vanhin 96. On siinä aika paljon ikäeroa siinä tosiaan. Joo, mutta se on jännittävää niin kuin nähdä niissä evakkotarinoissakin, että miten pieni lapsi siitä selvisi, ja sitten joku, joka oli jo lähellä aikuisikää. Mm-hmm. Kyllä, se on 2 eri asiaa. Niin on. Ei siinä mitään. Ja sitten just kysymys on, että olivatko kaikki siellä keittiössä kahvia ja Karjalan piirakoita tarjoilemassa, vai miten heidän kävi? Niin sellainen kirja on tulossa. Mä olen aivan innoissani siitä. Ja tiedätkö, mitä mä jopa mietin? No. Itse asiassa se ostaja tai lukija saa tällä kertaa 1 kirjan hintaan niin kuin todella paljon erilaisia tarinoita. Totta kai, kyllä. Siinä on, niin kuin on useampi lyhyt kirja. Mielenkiintoinen kirja varmaan tulee siitä sitten. En ole voinut kurkistaa vielä, että toivottavasti sitten, kunhan nyt milloin valmistuu, niin kyllä varmasti lue sen kirjan. Ihanaa! Mahtavaa, ja äänikirja tulee, niin voit niin, kans kuunnella. No se on sitten niin. Ja tähän tulee kans niitä kuvasivuja, joo, missä joo. On niiden naisten kuvia ja sitten on mun elämästä joo, kuvia kyllä, kanssa. Kyllä. Ja nyt voidaan näyttää kansikuva. Aha. Sä ootkin niin. Nähnyt sen jo, no, ja sä olit valokuvauksissakin mukana. Joo, kyllä, kyllä. Mutta mä voin nyt tässä kohtaa laittaa sen kansikuvan tähän nähtäväksi. Tehdäänkö? NYT. Nyt! Siinä olen tosessaan minä, eli tämän kirjan kertoja. Ja mun ympärillä on nämä naiset, jotka lähtivät Karjalasta. Joo. Ja joiden selviytymistarinat kerrotaan tässä kirjassa. Se on mielenkiintoinen kirja varmasti. Sä ootkin päässyt kuulemaan vähän. Mä oon aina purkanut sulle näitä tarinoita. Kyllä. Niin, ja sitten kun kun tuolla alakerrassa tuossa istuin ja televisio kattelen, niin tosiaan Lotta yläkerrassa naputtelee, niin siellä kuuluisi 10 sormin järjestelmällä. Ja sitten aina kun mä juoksen sitä alakertaa hakemaan jotain evästä, niin sit sä kysyt, että kuinka monta merkkiä on kirjoittanut. No niin, kysyin, että miten, että edistyykö se millä
sanoi, kyllä edistyy vaan, aina tulee lisää vaan niitä naputuksia. Se on hauskaa. Tai kun... mitä leventiä vai mitä ne on. Joo, tai merkeiksi niitä sanotaan. Mutta se on hauskaa, kun yleensä ihmiset ei tiedä, mitä se tarkoittaa, jos mä sanon, että mä oon kirjoittanut tänään 10 000 merkkiä. Mutta kun sun kanssa me käydään tätä keskustelua joka päivä, niin sä tiedät jo, että 7 000 merkkiä päivässä on semmoinen minimi. 15 000 on jo tosi hyvä. No se on. Kerran viime viikolla kirjoitin 20 000 merkkiä päivässä. Se oli ihan superhyvä päivä. Mutta se on, kun pääsee vauhtiin ja kun ne tarinat on oikeasti jännittäviä. Niin kuin jossain jännityskirjassa, tiedätkö, kun siellä on Hilkka, joka lähti esiintymään äänislinnaan ja yhtäkkiä kuuluukin ääniä jyrinää. Joo. Ja sit sieltä alkaa taivaanrannasta lähestyä ihmisiä. Ja ne tajua, nyt täytyy kääntää auto ympäri ja lähteä, koska muuten noi kaikki evakot pyrkii sinne heidän niin autoon. Tai mennä sitten junaa kyytiin. Niillä oli auto, mutta niin. Sitten se auto jäi vielä ojaan kiinni. Nyt tuli hirveä kiire saada se auto sieltä ulos ennen kuin ne kaikki evakot, jotka jalan tuli sieltä, niin saavuttivat heidät. Siinä on oikeasti tosi jännittäviä kohtauksia. Niin sitten mä vaan kirjoitan ja elän sitä ja käyn kylmät väreet. Joo. Hei, mutta ennakkotilaus alkaa tänään. Aha. Niin kerrotaan, siitä on etua sekä tilaajoille että minulle kirjailijana myös. Tai oikeasti ja sinulle karjalaisena. Koska, sanotaan ensin ostajan edut. Tänä vuonna tehtiin semmoinen ekstra bonus, että kaikki ennakkotilatut kirjat on signeerattuja. Ja sinne tulee kirjanmerkki. Ja se kirjanmerkki, tämä oli mun idea, se on semmonen, että yhdellä puolella olen minä ja toisella puolella olet sinä. Ja sitten kun sen pistää sinne kirjan väliin, niin sieltä kurkkaa lotan pää tai sitten papan pää. Vaikka minähän en ole siinä kirjassa hyvin paljon ainakaan esillä. Että sä oot yhtenä hahmona sillain, että niiden tarinoiden välissä me käydään kuitenkin keskustelua no, siitä mun elämästä. Näin on, niin kuin me oikeasti käydään. Kyllä, näin on. Tämä on mielenkiintoista aikaa. Joo, kyllä. Samaa mieltä olen. Minullekin jopa. Hyvä. Kipistetäänkö sillä? No, en kunnia. Mutta sitten se on myös se kirjanmerkki, sitä voi käyttää myös sen ensimmäisen kirjan väliin. Joo, kyllä. Ja sen kirjanmerkin saa tällä kertaa ainoastaan ennakkotilaajat. Kukaan muu ei sitä saa. Tämä on ainut mahdollisuus saada sen itselleen, jos tilaa ennakkoon. Niin kannattaa. Ja ennakkotilaus on myös siinä mielessä hyvä, että kun se kirja ilmestyy, niin jos olet ennakkotilannut, sä saat sen varmasti sillä viikolla. Kyllä. Mutta kaikki kirjakaupat ei sitä ota itselleen, tai joku ottaa vain muutama kappale, että ne menee. Sitten jos ensimmäinen painos loppuu kesken, niin siinä saattaa mennä monta viikkoa ennen kuin sen saa. Totta mutta jos olet ennakkotilannut, saat varmasti. Kyllä. Mutta hyöty niin kuin meille, koska nämä ihmiset on aina niin kilttejä ja haluaa kuitenkin meitäkin auttaa, niin jos kirjoja on ennakkotilattu paljon, niin kustantamo tietää, että ihmiset on kiinnostuneita tästä kirjasta, niin ne tekee isomman painosmäärän ja myy sitä enemmän kirjakauppoihin. Kyllä. Niin se on tietenkin mulle tosi kiva juttu, mutta myös se, että se antaa merkin siitä, että karjalaisuus kiinnostaa. Sota-ajan tarinat kiinnostaa. Tämä on tärkeä aihe, mistä pitää puhua, mitä pitää ylläpitää ja mikä auttaa myös meitä nykyajan nuoria ymmärtämään sekä meitä että meidän vanhempia ja isovanhempia. Joo, ja kyllä naiset on tosiaan ison homman tehneet, niin se on kyllä mielenkiintoista, että jutut on siitä. Ja ne saa arvostusta tätä niin, kautta. Totta kai. Niin kuin se Anja, jota mä haastattelin, niin se sanoi kans, että evakkolapsia ei ole koskaan huomioitu. Että aina on ollut puhetta sotaveteraaneista, ehkä myös evakoista, mutta ne evakkolapset, ne on vähän jotenkin pudonneet pöydän alle. Mutta nyt ne tuodaan niinku esille ja niistä puhutaan. Niin se Anja oli siitä niin kauhean kiitollinen. Totta kai, se on selvä juttu. Niin tämä on sitten myös merkki sillain ulospäin, että tämä aihe on tärkeä, tästä pitää puhua, jos kirjan menekki on hyvä. Näin on, joo. Ja se menee ihan siitä tosiaan, että miten se hyvin tämä käsitellään tästä nyt tässäkin vaiheessa jo. Ja sinulla on kyllä ne hyvät
edellytykset sitten, että kun sulla on jo yksi kirja tullut ja hyvä on ollut menestys ihan, että kyllä tosiaan, niin varmasti ei ainakaan huonona, kyllä sinun vaan paranee koko ajan. Kun... On ollut hyvin paljon helpompi kirjoittaa, täytyy myöntää. No ihan varmaa, se on selvä. Et se oli heti mulle selvä se kerrontatyyli, että on tämmöisiä eläviä tarinoita. Vähän niin kuin enemmän kaunokirjallisuudessa kuin tietokirjassa, että sillä ei elävästi olla mukana siinä hetkessä. Ja sitten kuitenkin, että siihen tulee ne kahvihetket väliin, missä peilataan sitä sit nykyaikaan. Niin mä kyllä odotan tätä innolla. Ja mä oon niin ylpeä siitä, että mä koen tämän niin tärkeäksi aiheeksi. Ja sitten mä arvostan jotenkin itse tätä, että Kustantamo lähti myös mukaan tähän naisaiheeseen, koska sun äiti Nasti, hänestä tuli mulle niin tärkeä, kun sä kerroit hänen tarinaan, miten upea ihminen hän oli kaikista vaikeuksista huolimatta. Kyllä, kyllä. Se on yksi esimerkki siitä, että tosiaan... Ja siitä mä sain sen kipinän. No niin, kyllä. Se on ihan, ihan hieno homma, että karjalaiset naiset, niin tosiaan ne on nähnyt niin paljon kaikkea, niin tosiaan. Ja ei ole mitään helppoa hommaa ollut ollenkaan. Että mä muistan, kun mä kerroin sulle, että... Mä oon nyt päättänyt, että tämä kirja on vaan naisista, niin sulle ihan nousi kyyneleet silmiin. Siis se oli ihana huomata. Ja myös se, että ensimmäinen kirja kertoo karjalaisesta pojasta kautta miehestä, niin nyt on sitten naisten vuoro. No näin on, se on ihan oikein. Ja sitten, että sitä samastumispintaa nyt löytyy, koska on niin erilaisia perheitä eri puolilta Karjalaa. Joo. Ja ne päätyy tosissaan eri puolille maailmaa. On tehnyt ison... kierroksen ennen kuin löytänyt sen viimeisen, sit, missä nyt sitten on tietysti jo ikäihmiset, niin ei enää. Sitten ne, nyt sitten ovat sitten he, jopa eläkeläisiä suurin osa. Kaikki on eläkeläisiä, kaikki kyllä. Kaikki eläkeläisiä. Mutta on ollut hirmu hyviä kertomaan ja mä oon hirmu kiitollinen, kun meidän seuraajathan niitä ehdotti niitä ihmisiä. Ja ehdotuksiahan tuli noin 300, joista minä soitin noin 40 suurin piirtein sen perusteella, mitä mulle kerrottiin sähköpostissa. Joo, ja sitten mä valitsin nämä lopulliset naiset, joiden tarinat oli sit niin mielenkiintoisia ja koskettavia, että mä halusin ne kertoa. Ja sitten niin monipuolisia myös. Ja joo, se on ihan jokaiselle jotakin tulee varmaan sitten. Mä luulen kans. Sanoisittaisinko vielä, että skool. Tämä kirja on kirjoitettu monen kahvikupillisen ääressä. Monet kahvit on juonut sekä näiden haastateltavien kanssa, että itse kirjoittaessa. Ja nyt on jo aika juoda teetä. No niin.